Vasta perustettu Suomen islamilainen neuvosto arvostelee suomalaisten islamtietoisuutta. Neuvoston puheenjohtajan mukaan tiedon puute on suurempi ongelma kuin rasismi. Islamilainen neuvosto edusti tänään ensimmäistä kertaa julkisesti Suomen muslimiyhteisöä. Espoossa tänään käynnistynyt kulttuurifoorum keräsi Dipoliin vieraita läheltä ja kaukaa. Tilaisuudessa esittäytyi myös ensimmäistä kertaa julkisesti kuun alussa perustettu Suomen islamilainen neuvosto. Tämä muslimiasioiden monitoimielin edustaa kaikkiaan 23 eri islamilaista yhteisöä ja yhdyskuntaa. Neuvostolla on yksi tavoite yli muiden: parantaa maan heikkoa islamtietoutta. Suomessa tai Euroopan maissa ihmisillä on aika vähän tietoa islamista. Ja sitä, mitä me yritämme oikein se mennä verille, että mikä oikein islam on. Neuvoston puheenjohtajan mukaan huono islamtietous on paljon rasismia suurempi ongelma. Viesti onkin, että islam on tullut Suomeen jäädäkseen ja sitä ei tarvitse pelätä. Tämän islamilaisen neuvoston kautta saattaa viranomaisten ja muslimiyhteisöjen välillä syntyä läheinen keskusteluyhteys. Neuvoston isoveli, Euroopan muslimiverkosto, jakaa saman päämäärän. Heidän mukaansa todelliset ongelmat jäävät muutaman itsemurhapommittajan varjoon. The main problem, in fact, is really confusion, that we are essentializing all the problems. It's as if all the problems that we have are should be dealt with through religion, and it's wrong. You know, in the suburbs in France, in many areas, even here in Finland or in other European countries, the problems are not religious and are not cultural, they are social.